What on earth happened out there? Rockin ties of penaa, niin. Kivi tuli perseeseen. Kyllä, he is in hospital. Hannuskok jäi sinne vetoketjun väliin. Pelotti painaa kaasua niin maan perkeleesti. Tää oli ensimmäinen ja viimeinen kisa, minkä ajan selvinpäin. Jumalauta, mitkä hinkit! No, sanotaanko näin, että kuka tahansa mies, joka olisi nähnyt ne hinkit, niin radalla ei olisi pysynyt. Jos sä want interview, sun have to handle mulle pack of huge korttongs. Hyvää work, suomalaiset. Jotkut driving formula-autot, someone driving vanhoilla romuilla. Mut minä vaan watching and judging. Vaimolle terveisiä, that I don't come anymore home. Mä want avioero. Forever rally now. Only rally. Huoltomies oli niin tuhdissa pätkässä, että se meni työntämään puutarhaletkulla tankin täyteen vettä. Siihen meni mestaruus. Perkele! Se voi olla, että jää ryyppy päälle, mutta viimeistään Jykylässä on näytön paikka. Meinaako toimittaja, että näitä kisoja ajetaan selvinpäin? Joo, katsotaan sitten Ruotsissa uudestaan. Nyt me lähdetään poikien kanssa kiertämään Keski-Euroopan bordelle. Se on semmonen homma, että jos valtio ei tue tätä hommaa, niin mä muutan Istanbuliin ja haen Kiinan kansalaisuutta. Rallikauden avaus ei mennyt suunnitelmien mukaan, mutta se ei meitä haittaa, koska me voimme Tanelin kanssa vapaasti ryypätä ilmaista viinaa. Ei saatana, me ei olisi pitänyt kääntyä.